Moi! Mä olen Teemu Ihalainen ja mä toimin asiakkuusasiantuntijana Maahanmuuttovirastossa. Tänään mulla on kuitenkin ilo toivottaa teidät tervetulleeksi historian kolmanteen Neuvoinfoon. Mä ensin kerron tässä hieman tästä aamupäivän ohjelmasta. Sen jälkeen vielä kertaillaan pikkasen, että mikä neuvokonsepti olikaan. Ja sen jälkeen meillä on näitä esityksiä ja loppuun mä vielä sitten kerron hieman ajankohtaisia asioita Maahanmuuttoviraston toimialalta. Meillä on tosiaan tänään monipuolinen kattaus aiheita. Meillä on ensimmäisenä tuossa Miran pitämä esitys EU- ja Brexit-luvista. Sen jälkeen Anna-Leena kertoo pysyvistä oleskeluluvista. Tauon jälkeen Marilla on aiheena kansalaisuuden hakeminen. Pysyvissä ja kansalaisuuden hakemisessa taitaa olla jotain pientä infoa myös tulevista lakimuutoksista. Tämän jälkeen siirrytään vähän noista substanssiaiheista poispäin ja Noora kertoo meille migri.fi-verkkosivuista neuvonnan tukena. Tämän jälkeen vuorossa Marja Enter Finland-palveluesittelyllä ja lopuksi tosiaan sitten käydään vielä hieman noita ajankohtaisia asioita läpi. Meillä on tosiaan tänään chat tuonne aina kello 12 saakka, joten toivotaan paljon kysymyksiä. Kysymyksiä toivotaan siis esityksiin liittyen, eli meillä on asiantuntijat nyt kerätty just näistä aiheista sinne linjoille vastaamaan. Kaikkiin kysymyksiin tullaan vastaamaan joko tässä tämän lähetyksen aikana, eli tuonne kello 12 mennessä. Jos jää jotain kysymyksiä vastaamatta, niin niihin sitten saatte vastaukset siinä kohtaa, kun tuo tallenne lähetetään teille noin parin viikon päästä tästä päivästä. Pidetään kysymykset kuitenkin yleisellä tasolla, eli ei tällaisia yksittäisen asiakkaan kysymyksiä, jossa mentäisiin vähän liian tarkalle tasolle. Tilaisuus tosiaan tallennetaan ja julkaistaan sitten migri.fi-sivustolla suomi, ruotsi, englanti tekstitettynä. Chatista vielä sen verran. Meillä on tosiaan iso porukka vastaamassa. Siellä on Hanna-Leena, Marjo, Anu, Mari, Nina, Eini, Elli, Liisa, Eveliina, Claudia ja Vaula. No mikäs tämä neuvokonsepti nyt sitten olikaan? Tässä on taustalla tällainen sidosryhmäyhteistyön projekti, sidosryhmäyhteistyön kehittämisen projekti, joka tehtiin yhteistyössä maahanmuuttoneuvojien kanssa. Tämän tarkoituksena on maahanmuuttoneuvonnan tekijöiden tukeminen, perustuu osallistujien tarpeisiin ja toiveisiin, ja tässä on tarkoitus myös jakaa tällaista perustietoa ja sit ajankohtaista asiaa ammattilaisille. Tulossa meillä on nyt tämän päivän jälkeen tai vielä tämän vuoden puolella kyselytunti marraskuussa. Siihen lähetetään ilmoittautumislinkit tuossa myöhemmin. Silloin selviää aihekin siihen. Marraskuussa tulee myös palautekysely tästä neuvokonseptista. Toivotaan siihen paljon vastauksia. Ei ole iso vaiva, mutta meille iso apu, kun mietitään, että mitä on ne teidän tarpeet ja toiveet. Meillä on tosiaan 800 henkeä tänään linjoilla, joten oikein kiva osallistujamäärä. Määrä saatiin tähän infoon. Tässä vielä neuvosta tämmöinen vuosikelloversio, eli nyt eletään syyskuuta ja ollaan täällä neuvoinfossa. Toinen neuvoinfo meillä on vuosittain tuossa helmikuussa. Tuossa kevätkauden tai helmikuun neuvoinfossa meillä aiheena on enemmän kansainvälisen suojeluasiat, kun taas tässä syksyllä pitäydytään näissä niin kuin muissa oleskelulupa-asioissa ja EU-rekisteröinnissä ja niin poispäin. Tähän neuvokonseptiin kuuluu muuten tämä säännöllinen uutiskirje ja sitten tällainen kuukausineuvo. Ja kuukausineuvossa voi sitten olla tällainen vähän vaihtuvampikin se formaatti. Esimerkiksi nyt siis seuraava marraskuussa on tämä jo mainittu kyselytunti. Mutta lämmitellään vielä hetki tilastoilla. Näistähän me kaikki tykätään. Tässä kuvattu ensimmäiset myönteiset luvat Suomeen tuossa ensimmäisellä
puolikkaalla eli tammikuusta kesäkuuhun. Tuossa vasemmalla on noin meidän isot lupaperusteet tai oleskelulupaperusteet, työ, perhe ja opiskelu. Ja sitten on muut oleskeluluvat tai muut perusteet on tämmöisenä yhtenä könttinä. Kuten tuossa huomataan, niin laskua on ihan jonkun verran työperusteisissa yli 35% vuoden takaiseen ja opiskelussakin melkein 25%. Yhteisölupia, ensimmäisiä lupia on myönnetty noin 14% vähemmän kuin viime vuonna. Myös kansainvälisen suojelun luvissa on ollut laskua tuommoinen vajaa 11%. Tässä tilastossa on tilapäinen suojelu erotettu erikseen. Myös tilapäisen suojelun lupia on myönnetty merkittävästi vähemmän, eli tuollainen reilu 20%. Kausityötodistuksissa myös 20% miinukset viime vuoteen verrattuna. Kansalaisuuden saaneita sitä vastoin on 14% enemmän. No, mistä Suomeen muutetaan? Tässä nyt ehkä semmoinen selkeä muutos on se, että Venäjä ei enää keiku tuolla top 3, vaan siellä on nyt näitä Aasian maita, Intia, Filippiinit ja Sri Lanka. Tämä on semmoinen pitempiaikainen trendi, tämä Aasian maiden nousu. EU-rekisteröinnissä vähemmän yllättäen siellä Viro kärkipaikalla, Italia, Saksa, muut top 3 maat. Kansainvälistä suojelua luonnollisesti toi Ukraina ja tilapäinen suojelu siellä hallitsee reilusti, tai reilulla etumatkalla, reilulla kaulalla. Kakkosena sitten Afganistan ja Somalia, jotka ehkä tämmöisiä perinteisempiä niin kuin maita, mistä kansainvälistä suojelua Suomesta haetaan. No tässä kuvattu, ketkä jää Suomeen, eli jatkolupia, pysyviä lupia ja sitten Suomen kansalaisuutta. Jatkoluvissa siellä Filippiinit ykkösenä, Venäjä näkyy nyt tässä. Jatkoluvissa sitten kakkosena, samoin tuossa pysyvien lupien kärkipaikkaa pitää Venäjän kansalaiset. Siellä sitten muita maita, no pysyvissä luvissa Irak, Afganistan, nämäkin on sellaisia kyllä perinteisiä maita, jossain vaiheessa tullut paljon turvapaikanhakijoita, niin nyt haetaan sitten pysyvää lupaa ja miksipä ei sitten kansalaisuuttakin. Irak siellä näkyykin kansalaisuudessa tuossa kakkospaikalla, Venäjä siellä pitää ykköspaikkaa. Pitemmittä puheitta, siinä oli tällainen alkuintro. Päästetään meidän asiantuntijat asiaan puhumaan kovaa asiaa. Seuraavana meillä luvassa EU- ja Brexit-luvat ja Mira pitämässä esitystä. Varmasti kaikkia ohjelman jo lukeneita mietityttikin, että miten nämä Brexit-luvat nyt on tämmöisenä ajankohtaisena aiheena meillä, mutta Mira varmasti siitä kertoo kohta enemmän. Joten pitämättä löpinöitä ei muuta kuin nauttikaa ohjelmasta ja päästetään Mira kehiin. Joo, hei, kiitos Teemu. Tosiaan mun nimi on Mira ja mä puhun teille tänään vapaan liikkuvuuden asioista, eli se sisältää nämä EU- ja Brexit-luvat. Mennään tässä hyvin pintaraapasuna, tämä aika ei riitä mitenkään menemään syvällisemmin, niin perusteita vähän läpi. No, puhutaan ensin EU-rekisteröinnistä, eli EU-valtioiden, Liechtensteinin ja Sveitsin kansalaisten ei tarvitse hakea oleskelulupaa muuttaessaan Suomeen, vaan heidän kuuluu sen sijaan hakea tätä EU-rekisteröintiä Migriltä, kun he muuttavat pysyvässä tarkoituksessa, eli yli 3 kuukaudeksi Suomeen. No sitten poikkeuksena tähän on vielä Pohjoismaan kansalaiset, joiden ei tarvitse hakea Migriltä sitä EU-rekisteröintiä. Heillä riittää, että he rekisteröityvät Digi- ja väestövirastolle, eli VTI:lle tulee näkyviin heidän tietonsa. No, tämä EU-rekisteröinti itsessään on toimenpide, jossa Maahanmuuttovirasto rekisteröi kaikki yli 3 kuukautta Suomessa oleskelevat unionin kansalaiset meidän ulkomaalaisrekisteriin, eli UMA-järjestelmään, ja sitten hänelle annetaan siitä kirjallinen todistus, että hänellä se oleskeluoikeus täällä Suomessa on. Eli nämä EU-kansalaiset eivät saa oleskelulupakorttia, kuten nämä oleskeluluvan haltijat. He saavat vain semmoisen paperisen todistuksen siinä kohtaa, kun heillä kaikki edellytykset täyttyy ja se rekisteröinti voidaan myöntää. Eli ei pidä sekoittaa, että tämä EU-rekisteröinti olisi kuten oleskelulupa. Toki se on myös se samainen todistus, että hän on laillisesti ja luvallisesti maassa, mutta
poikkeaa melko paljonkin oleskeluluvista. Eli EU-kansalaisella tulee ne hänen oikeutensa suoraan sieltä EU-laista, ei sen myönnetyn todistuksen myötä. Eli heillä on ne oikeudet ja velvollisuudet heti Suomeen saavuttuaan, vaikka he eivät olisi hakeneet vielä sitä EU-rekisteröintiä. Eli meillä tässä on kyse lähinnä valvonnallisesta toimenpiteestä, että ne kirjataan meidän järjestelmään, ei niinkään, että he saavat ne oikeudet rekisteröinnin myötä. No, tämä itse rekisteröintitodistus, se on voimassa aina toistaiseksi, siinä ei ole päättymispäivämäärää. Eli Maahanmuuttovirasto ei tee eikä saakaan tehdä mitään järjestelmällistä jälkivalvontaa sen suhteen, että milloin nämä edellytykset loppuisivat hänellä, mutta kuitenkin jos käy ilmi jotakin kautta, että niitä edellytyksiä tälle rekisteröinnille ei enää ole, niin Migri voi aloittaa sitten peruuttamisharkinnan ja mahdollisesti peruuttaa sen EU-rekisteröinnin. No, tätä rekisteröintivelvollisuutta ei ole, jos asiakas ei muuta Suomeen pysyvässä tarkoituksessa, eli ole täällä yhtäjaksoisesti sitä 3 kuukautta. Esimerkiksi vaihto-opiskelijat, jos tulee vain 2,5 kuukaudeksi Suomeen, niin heidän ei ole välttämätöntä rekisteröityä. Ja toisena esimerkkinä henkilöt, jotka käyvät Suomen ulkopuolella tai kotimaassaan vähintään sen 3 kuukauden välein, eli se yhtäjaksoinen 3 kuukauden oleskelu Suomessa ei täyty, niin heillä ei välttämättä ole tarpeen hakea sitä rekisteröintiä, mutta toki halutessaan ja suosittelemmekin, että rekisteröityvät, mikäli ovat sen yli 3 kuukautta tai pysyvässä tarkoituksessa Suomessa. Ja tosiaan kun sanoin, että se meidän rekisteröintimenettely ei tuo niitä varsinaisia oikeuksia tai velvollisuuksia, niin kuitenkin tämä rekisteröinnin välinjättäminen on sitten ulkomaalaisrikkomus, eli siitä voi mahdollisesti saada sakkoa, mutta se tutkiminen kuuluu sitten poliisin toimivaltaan, että poliisi on se viranomainen, joka mahdollisesti sakottaa, jos tätä rekisteröintiä ei hae ja Suomessa kuitenkin pysyvästi asuu. No, sen jälkeen, kun se EU-kansalainen on asunut sen 5 vuotta Suomessa, niin hän voi halutessaan hakea todistusta pysyvästä oleskeluoikeudesta. Sitä ei ole pakko hakea, se on halutessaan haettava, mutta hän voi oleskella sillä niin sanotulla tavan rekisteröinnillä myös sen koko Suomessa oleskelunsa ajan. Eli vapaaehtoinen on sitten hakea se todistus siitä pysyvästä oleskeluoikeudesta. No, sitten vähän näistä edellytyksistä rekisteröinnille. Tosiaan mennään nyt hyvin tämmöisellä pintaraapasulla ajan puutteen takia, mutta että yleiset edellytykset tosiaan rekisteröinnin hakemiselle ja saamiselle on se, että asutaan Suomessa yli sen 3 kuukautta. Sitten henkilöllä pitää olla voimassa oleva EU-maan myöntämä passi tai henkilökortti. Ja sitten pitää olla joku peruste sille, että hän on Suomessa. Näitä on 5 eri perustetta: työnteko, ammatin harjoittaminen, perheside, opiskelu ja riittävät varat. Asiakkaalla voi olla samanaikaisesti useampi peruste voimassa. Me tutkimme myös ne kaikki perusteet, joita hakija tuo ilmi siinä hakemuksessaan, eli tätä EU-rekisteröintiä haetaan yhdellä ja samalla lomakkeella, oli hänen perusteensa Suomessa oleskelulle mikä tahansa, niin kaikki, mitkä hän tuo tässä lomakkeessa ilmi, niin tutkitaan kyllä. Pieni eroavaisuus on sitten näissä työnteon ja opiskelun perusteella hakevilla, eli heillä pitää olla sitten se työ tai opiskelu jo alkanut ennen kuin se rekisteröinti voidaan myöntää. Eli etukäteen emme voi rekisteröintiä työnteon perusteella myöntää, joten heidän kohdalla suositellaan, että hakevat sitä rekisteröintiä työn tai opiskelun vasta alettua. No, yleisesti näissä EU-rekisteröinneissä ei ole mitään tiettyä toimeentulovaatimusta, kuten oleskeluluvissa on aika selkeät rajat joka lupatyyppiin, paljonko sitä toimeentuloa pitää olla, mutta näistä riittävien varojen perusteella haettaessa, niin siinä hakijan pitää osoittaa, että hänellä on ne omat varat itselleen ja mahdollisille perheenjäsenilleen niin, että hän ei joudu tukeutumaan Suomen sosiaaliturvaan, eli toimeentulotukeen. Mutta muuten, jos henkilö on töissä, niin me ei vaadita EU-kansalaiselta mitään tiettyä palkkatasoa, jotta se rekisteröinnin voi saada.
Kuten kerroin, että siitä voi olla useampi peruste rekisteröinnille, niin me emme kirjaa sitä siihen asiakkaan saamaan todistukseen, millä perusteella hänet on rekisteröity. Se näkyy ainoastaan meidän UMA-järjestelmässä, se pääasiallisin peruste, mutta hänen omassa rekisteröintitodistuksessa ei näy sitä perustetta. Tämä on ihan senkin takia, että henkilöillä voi muuttua se rekisteröinnin peruste täällä Suomessa oleskelun aikanaan. Heidän ei tarvitse hakea uutta rekisteröintiä aina, jos se peruste muuttuu, eikä siitä tarvitse kertoa Migrille erityisesti. Eli henkilö on voinut tulla vaikka opiskelijana tälle, sen jälkeen menee työelämään, niin tästä ei tarvitse meille mitenkään ilmoittaa ja se rekisteröinti on hänellä edelleen voimassa. No sitten on EU-kansalaisen perheenjäsenen oleskelukortti, joka on tarkoitettu niille kolmannen maan kansalaisille, joilla on sitten EU-perheenjäsen, eli heillä on joko EU-kansalainen puoliso, lapsi tai vanhemmat, niin heidänkään ei tarvitse hakea oleskelulupaan, vaan he voivat hakea tätä perheenjäsenen oleskelukorttia, jos hekin oleskelevat Suomessa pidempään kuin sen 3 kuukautta. No näissä tapauksissa se henkilö saa sitten ihan fyysisen oleskelukortin, joka on samannäköinen kuin oleskelulupakortti, ja pääsääntöisesti se ensimmäinen oleskelukortti on voimassa 5 vuotta. Samoin kuin EU-kansalaisilla, myös heidän perheenjäsenillään, kolmannen maan kansalaisilla on saman tien ne samat oikeudet ja velvollisuudet täällä Suomessa. Suomeen muuttaessaan nekin tulee suoraan laista, ei sen myönnetyn kortin myötä, eli hekin nauttivat niistä oikeuksista heti Suomeen saavuttua, vaikka korttia ei ole myönnetty. Tätä oleskelukorttia voi hakea pelkästään perhesiteen perusteella, eli oleskelukorttia ei voi hakea sen perusteella, että hakija itse on töissä, vaan se on aina riippuvainen siitä, että hänellä on perheenkokoaja, joka on EU-kansalainen. Ja siinä hakemuksen käsittelyn yhteydessä me tarkistetaan, että se EU-kansalainen täyttää edelleen ne oman rekisteröintinsä edellytykset, eli se johdetaan aina sieltä EU-kansalaiselta se hänen perheenjäsenen asemansa, jotta sen kortin voi saada. Näissä on sama juttu, että 5 vuoden jälkeen voi saada sen pysyvän aseman, eli heillä kun se ensimmäinen kortti on voimassa aina yleisesti se 5 vuotta, niin sen jälkeen pitää hakea uutta korttia, niin suositellaan, että haetaan sit sitä pysyvää oleskelukorttia. Ja sitten kun sen pysyvän oleskelukortin on saanut, niin sekin on aina 5 vuotta voimassa, eli sinne tallennetaan sinne sirulle hakijan biometriikka, eli valokuva, sormenjäljet ja allekirjoitus, niin ihan sitten tietoturvasyistä niin 5 vuoden välein tulee uusia se pysyväkin oleskelukortti. No sitten yleisin kysymys on aina tämä työnteko-oikeus, saako tehdä töitä ja missä kohdaan. Eli aikaisemmin kun olen maininnut, ne oikeudet tulee suoraan sieltä EU-laista. Eli EU-kansalaisella on Suomessa rajoittamaton työnteko-oikeus, vaikka hän ei olisi vielä edes hakenut tai saanut sitä EU-rekisteröintipäätöstään. Eli saman tien saa aloittaa työt ja kuten sanoin, niin suositellaan, että työt onkin jo aloitettu ennen kuin se rekisteröinti työnteon perusteella haetaan. Sama koski tosiaan myös perheenjäseniä, jotka ovat kolmannen maan kansalaisia. Heilläkin on se rajoittamaton työnteko-oikeus heti Suomeen saavuttuaan, kun he ovat tulleet Suomeen yhdessä sen EU-perheenkokoajansa kanssa. No EU-kansalaisen työnteko-oikeus päättyy silloin, jos hänelle tehtäisiin maastapoistamispäätös ja se karkotuspäätös on täytäntöönpanokelpoinen. Mutta Migri ei ole se viranomainen, joka valvoo tätä työnteko-oikeutta. Siinä on avi sitten valvovana viranomaisena ja hekin tulkitsevat sitä lakia itsenäisesti. Eli avin puoleen kannattaa sitten kääntyä, jos on kysymyksiä siitä henkilöiden työnteko-oikeudesta, mutta lähtökohtaisesti kaikilla EU-kansalaisilla ja heidän perheenjäsenillään se on saman tien olemassa. No sitten tosiaan en ehdi sen kummemmin käymään näihin perusteisiin yksityiskohtaisesti läpi, niin vinkkaan tässä menemään meidän nettisivuille. Siellä on hyvät nettisivut, siellä on EU-kansalaisen alla, on kaikki nämä eri lupaperusteet lueteltu ja siellä on jokaisesta oma sivunsa kerrottu, kuka voi hakea, miten haetaan.
Ja sitten meillä on myös tuommoinen erittäin hyvä ohjevideo siitä, että kenen tulee hakea EU-rekisteröintiä ja miten sitä haetaan. Niin se ei kestä kuin 9 minuuttia. Suosittelen katsomaan tai vinkkaamaan sitten, jos teillä on asiakkaita, jotka haluavat rekisteröintiä hakea, niin selkeytetty tämä toimintatapa. Mutta tosiaan siellä nettisivuilla on hyvin yksityiskohtaisesti step by step kerrottu, mitä teet. Tee näin, varmista, että sinulla on nämä edellytykset olemassa. Siellä on kohta kohdalta jokainen mainittu ja siellä on esimerkiksi sitten liitteistä jokaiselle eri perusteelle oma laatikkonsa, josta plussa-merkkiä painamalla saa sitten yksityiskohtaisemman listan siitä esimerkkeistä, mitä dokumentteja voisi missäkin perusteessa sitten liittää siihen hakemukseensa. No sitten vielä Brexit-luvista, eli tämä virallinen nimitys on Iso-Britannian kansalaisen ja heidän perheenjäsentensä erosopimuksen mukainen oleskeluoikeus, mutta puhutaan tuttavallisemmin Brexit-luvista. Eli tämä on luotu silloin, kun britit päättivät erota EU:sta. Eli haluttiin helpottaa näiden jo Suomessa oleskelevien brittikansalaisten oleskelua Suomessa. Ei haluttu, että he joutuvat hakemaan sitä oleskelulupaa, vaan luotiin heille tämmöinen yhtä halpa ja suhteellisen helposti saatavissa oleva lupa, kuten se EU-rekisteröinti, joka heillä siihen asti oli ollut voimassa. Ja tosiaan tämä Brexit-lupa on vain niille briteille ja heidän perheenjäsenille, jotka ovat asuneet Suomessa jo ennen tammikuun 1.21. Eli sen jälkeen Iso-Britannian kansalainen, jos muuttaa Suomeen, niin hän hakee normaalisti oleskelulupaa. Eli ei pidä mennä sekoittamaan, että kaikki Iso-Britannian kansalaiset hakevat aina Brexit-lupaa, vaan ainoastaan ne, jotka ovat olleet maassa jo ennen vuotta 2021. Heillä oli siinä siirtymäaika. Heidän piti ne silloin voimassa olevat EU-rekisteröinnit tai perheenjäsenen oleskelukortit muuttaa näihin Brexit-luviksi, jo se aikaraja meni tuossa syyskuun lopussa 2021. Eli siihen mennessä olisi pitänyt muuttaa nämä kaikki EU-rekisteröinnit Brexit-oleskeluluviksi. He saavat siitä myös oleskelulupakortin, Brexit-oleskelulupakortin, silloin sitten todisteena siitä, että heillä on se Brexit-lupa. Nämä Brexit-luvat on voimassa toistaiseksi, niissä ei ole päättymispäivämäärää, mutta samoin kuin noissa aikaisemmissakin luvissa, siinä on se 5 vuotta rajana saada se pysyvä lupa, niin nyt alkaa tulee ensi vuoden vaihteessa sitten 5 vuotta täyteen, kun heillä on ollut näitä Brexit-lupia, niin suosittelemme vahvasti, että he hakevat sitten siinä kohtaa sitä pysyvää Brexit-lupaa, kun he ovat oleskelleet Suomessa sen 5 vuotta. Ja samoin kuin se oleskelukortti, myös tämä Brexit-oleskelulupakortti on aina se 5 vuotta ihan teknisistä syistä voimassa, että sitäkin pitää kuitenkin aina sitä fyysistä korttia uusia, vaikka se itse lupa on toistaiseksi voimassa oleva. Mutta me ollaan tosiaan nyt viime kuussa tehty uudet nettisivut, on päivitetty sitä tähän päivään vastaamaan sitä, että meidän asiakkaita varmasti alkaa tulee ensi vuoden vaihteessa niin enemmänkin hakemaan pysyviä, niin siellä on uudistetut nettisivut ja mistä löytyy sitten enemmän Brexit-asiaa. Mutta siinä kaikki näistä ja seuraavaksi pysyvistä luvista tulee teille kertomaan Anna-Leena. Ole hyvä. Moi, mä oon tosiaan Anna-Leena ja nyt siirrytään EU-kansalaisten ja heidän perheenjäsentensä eli vapaan liikkuvuuden maailmasta oleskelulupien puolelle, eli koskien kolmannen maan kansalaisia, ja mä kerron nyt sitten seuraavaksi pysyvistä oleskeluluvista. Tämän mun esityksen juoksutus menee tämän mukaisesti, eli ensin mä kerron vähän yleisesti, että mitä on pysyvistä luvista hyvä tietää, mitä asiakkaita usein kiinnostaa. Ja sitten loppuun niin ajankohtaisasiana niin kerron vähän tulevasta, näillä näkymin tulevasta lakimuutoksesta koskien pysyviä lupia. Eli alkuun ihan nämä lähtökohdat, eli kun henkilö on asunut, ulkomaalainen on asunut Suomessa jonkin aikaa oleskeluluvalla ja
Ja kun se on päättymässä ja haluaa tänne vielä jäädä, niin täytyy hakea uutta oleskelulupaa ja niin silloin voi tulla vaihtoehtoja. Ensimmäisen kerran, kun hakee uutta oleskelulupaa, niin kyse on yleensä jatkoluvan hakemisesta ja se on useimmissa tilanteissa siinä kohtaa taas kerran määräaikainen ja voi olla voimassa korkeintaan 4 vuotta. Mutta siinä kohtaa, kun on asunut jo useita vuosia Suomessa, niin voi tulla ajankohtaiseksi hakea pysyväisluonteinen oleskelulupa. Eli semmoinen, että jos sen saa, niin sen jälkeen oleskelulupa jää voimassa olevaksi toistaiseksi. Eli sillä ei ole päättymispäivää eikä se pääty itsestään. Jos semmoisen saa, niin sen jälkeen sitten ajankohtaiseksi lähinnä tulee uusia oleskelulupakortti, joka on huomattavasti kevyempi menettely kuin varsinaisen oleskeluluvan hakemisen. Ja tosiaan on olemassa 2 pysyväisluonteista oleskelulupaa, se mitä kutsutaan pysyväksi oleskeluluvaksi ja sitten PEU-lupa, jonka koko nimi on pitkään oleskelleen 3. maan kansalaisen EU-oleskelulupa. Mä tulen kutsumaan tästä eteenpäin tätä lupaa PEU-luvaksi. Mä halusin nyt alkuun kertoa vähän siitä, että mitä näiden 2 lupien ero on, kun tosiaan on olemassa 2 pysyväisluonteista lupaa. Syy, miksi mä haluan sitä kertoa, on se, että meidän asiakkaat lähinnä löytää pysyviin lupiin. Niitä haetaan vuositasolla noin 16 000, kun taas PEU-lupia haetaan vain muutamia satoja. Eli selvästi asiakkaat tunnistaa pysyvän luvan mahdollisena hakumuotona, mutta PE-lupaa ei niinkään. Me ollaan uudistettu meidän nettisivuja tänä vuonna, jotta asiakkaat vähän helpommin niihin löytäisi, mutta hakemusmäärät vielä ei ole isosti muuttunut, niin sen takia mä ajattelin, että mä otan tässä hetken ja mainostan kuitenkin sen olemassaoloa. Mitä eroihin, näiden 2 lupatyyppien eroihin tulee, niin tosiaan eroja on, mutta se riippuu vähän asiakkaan tilanteesta, että kumpa asiakkaan kannattaisi hakea. Pysyvissä luvissa niin asumisaikaedellytys on pääsääntöisesti, tai on se 4 vuotta ja PEU-luvissa se on 5 vuotta. Ja asiakas voi valita tosiaan kumpa hakee. Ja pysyvä lupa niin on tämmöinen Suomen oman kansallisen lainsäädäntöön perustuva oleskelulupa. Ja sitten PEU-lupa, niin sen sijaan perustuu EU-direktiivin, että siinä on se EU-direktiivi vähän tarkemmin säännellyt, että mitä edellytyksiä sille voidaan asettaa. No mä hyppään vielä takaisin. PEU-luvan tarkoitus ja selkein hyöty on kuitenkin se, että jos semmoisen saa, niin sillä on helpompi siirtyä asumaan toiseen EU-valtioon. Eli tämä on semmoinen lupa, että asiakkaita näistä syistä voi kiinnostaa, jos on suunnitelmia jossain kohtaa muuttaa toiseen EU-valtioon, niin ainakin heitä tämä PEU-lupa selvästi kiinnostaa. Muut merkittävät erot näissä luvissa liittyy siihen, että niiden saamiseksi edellytykset on vähän erilaisia. Tosiaan mainitsin jo tässä tämän eron asumisaikaedellytyksessä. Sitten toimeentuloedellytyksessä on myös selvä ero. Eli jos hakee pysyvää lupaa, niin se, että millaisia tuloja Suomessa pitäisi olla, riippuu siitä perusteesta ja tilanteesta, jossa pysyvää lupaa hakee. Esimerkiksi jos hakee pysyvää lupaa työnteon perusteella, niin edellytetään tietynlaista palkkatasoa. Jos hakee perhesiteen perusteella esimerkiksi, niin sit riippuu vähän siitä, että millainen perheside on kyseessä, että mikä se vaadittu toimeentulo on. Ja esimerkiksi Suomen kansalaisen perheenjäsenellä ei ole tämmöistä toimeentuloedellytystä laisinkaan pysyvissä luvissa. Sen sijaan PEU-luvissa tämä toimeentuloedellytys on aina olevassa asiakkaan olosuhteista riippumatta, että aina pitää olla riittävät varat Suomessa elämistä varten. Ja sitten toinen merkittävä ero on se, että pysyvän luvan saaminen edellyttää, että hakija edelleen täyttää jonkun jatkuvan oleskeluluvan edellytykset.
Opiskelu ja työnhaku ei kuitenkaan ole hyväksytty peruste pysyvälle luvalle. Sen sijaan tämmöistä edellytystä ja vaatimusta PEU-luvissa ei ole, eli tältä osin PEU-luvan saaminen ja sen edellytykset ovat pysyvää lupaa kevyempiä. Sitten mikä voi estää pysyvän luvan saamisen, niin rikokset voi estää, ja mä kerron näistä vähän lisää, mutta tosiaan suurimmassa osassa pysyvää lupaa koskevissa kielteisissä päätöksissä, missä ei voida pysyvää lupaa, niin on kyse tilanteesta, että pysyvä lupa ei voida myöntää, mutta kuitenkin myönnetään uusi määräaikainen lupa. Ja tyyppisyys tähän on just se, että asiakas ei täytä tätä asumisaikaedellytystä tai asiakas on syyllistynyt tai on epäiltynä rikoksiin, ja myös kansallisen matkustusasiakirjan puuttuminen joissakin tilanteissa voi johtaa tähän. Rikoksista halusin tehdä yhden noston, mikä myös asiakkaita usein kiinnostaa. Eli jotkin rikokset ovat sellaisia, jotka muodostaa ehdottoman esteen pysyvälle luvalle. Eli jos asiakas on semmoiseen syyllistynyt, niin pysyvä lupa ei voida tietyn ajan sisällä myöntää. Ja näissä tilanteissa Maahanmuuttovirasto ei voi tehdä asiassa minkäänlaista harkintaa, vaan se on aika ehdoton, se on ehdoton se este. Riippuu tämän rikoksen rikosnimikkeestä ja siitä, että mitä siitä on rikoslaissa asetettu mahdolliseksi rangaistukseksi, että onko kyse semmoisesta rikoksesta, joka muodostaa ehdottoman esteen tälle pysyvälle luvalle. Ja usein vähäisiksikin mielletyt rikokset estää pysyvän luvan edellä mainituista syistä johtuen. Ja esimerkkinä mä tässä nostan liikenneturvallisuuden vaarantaminen, josta henkilö olisi vaikkapa saanut vain päiväsakkoja, niin koska on kyse rikoksesta, josta on säädetty mahdolliseksi rangaistukseksi vankeutta, niin se estää sitten pysyvän luvan aina vähintään 2 vuodeksi tekohetkestä alkaen. Tässä näytän hyvin nopeasti seuraavilla dioilla, että mitkä nämä tämmöiset rikokset on, jotka muodostaa ehdottoman esteen. Eli tosiaan ehdoton ja ehdollinen vankeusrangaistus ja tämä mainittu rikos, josta voi saada vankeusrangaistuksen. Ja sitten lisäksi myös huomattavasti vähäisemmät rikokset, jos niitä on useampia. Esimerkkinä mainittakoon vaikkapa lievä pahoinpitely tai ulkomaalaisrikkomus. Sitten on myös rikoksiin liittyviä tilanteita, joissa sitten toisaalta voidaan tehdä sitä kokonaisharkintaa, ja tästä mä nyt nostan, että jos asiakas on edelleen tai rikos on vasta epäilyksen asteella, eikä ole tutkinta vielä edennyt, niin sitten suoritetaan aina kokonaisharkinta, jossa huomioidaan tämän epäilyn teon laatu ja vakavuus ja sitten tämän hakija-asiakkaan Suomessa oleskelun pituus ja siteet Suomeen. Näin. Nyt mä hyppään kertomaan näistä lainsäädäntömuutoksista tosiaan lyhyesti. Sisäministeriö on lainsäädäntöhankkeessa nyt valmistellut muutoksia pysyvien lupien ja näiden PE-lupien edellytyksiin. Ja tämä hallituksen esitys ulkomaalaislain muuttamisesta on annettu eduskunnalle kesäkuussa. Ja lakimuutosten esitetty voimaantulo olisi jo tammikuussa 2026. Tosiaan mä nyt kerron näistä aika lyhyesti, koska nämä muutokset on vasta hallituksen esityksiä ja eduskunnan käsittelyä odotellessa me ei vielä tiedetä niiden lopullista sisältöä, ja se valmistelu se kuuluu toiselle viranomaiselle eli sisäministeriölle, niin tässä vaiheessa, kun emme tiedä myöskään lopullista muotoa, niin me ei voida oikein sitten mennä antamaan näistä kovin yksityiskohtaista neuvontaa. Ja tältä osin ehkä joudun sitten tuottamaan pettymyksen, että mä en voi kovin yksityiskohtaisesti tästä lainmuutoksesta kertoa, mutta halusin kuitenkin näitä tietoja tänne nostaa ja kertoa, että mitä tiedetään muun muassa SM:n nettisivujen kautta, koska tämä lakimuutos on kuitenkin
aika pian tulossa näillä näkymin ja se on aika iso muutos. Mutta näistä syistä johtuen myöskään meidän chat-vastaajat ei voi näistä lakimuutosasioista neuvoa, että he voi korkeintaan sitten ohjata eteenpäin, että mistä löytyy lisätietoja SM:n sivuilla ja mistä löytyy se hallituksen esitys, missä voi toki sitten lukea, että mitä on eduskunnalle esitetty muutoksena. Nämä muutokset olisi kuitenkin selkeitä tiukennuksia nykylakiin ja ne olennaisimmat muutokset koskisi oleskeluajan pidentämistä, työhistoriaedellytystä ja kielitaitoa. Ja lisäksi on esitetty lyhyempään oleskeluaikaan oikeuttavia poikkeuksia, joiden edellytyksenä on sitten korkeampi ansiotaso, eli korkeammat tulot tai korkeakoulututkinto. Ja pääosin nämä esitetyt muutokset tulee nykyisten pysyvien lupien tai PE-lupien lisänä nykyisten edellytysten päälle, toisin sanoen. Mä kerron pintapuolisesti siis, mistä tarkemmin kyse. Eli tämän hallituksen esityksen mukaan niin nykyisen 4 vuoden asumisaikaedellytyksen sijaan niin jatkossa se olisi 6 vuotta. Ja lisäksi jatkossa pysyvän luvan saamisen edellyttäisi suomen tai ruotsin kielen taitoa ja 2 vuoden työhistoriaa, eli että on ollut töissä 2 vuotta ennen hakemuksen jättämistä. PE-luvissa edellytykset ei tule ihan tämmöisinään, mutta siihen on esitetty, että tulisi myös suomen tai ruotsin kielen taitovaatimus. Ja PE-luvissa ja oleskeluaika olisi jatkossakin 5 vuotta. Alaikäisten osalta niin pysyvän luvan edellytyksenä on esitetty, että jotta alaikäinen saisi pysyvän luvan, niin tämän huoltajalla tulisi olla joko pysyvä lupa, PEU-lupa tai Suomen kansalaisuus. Ja näissä tilanteissa lapselta ei sitten edellytettäisi mitään omaa oleskeluaikaa Suomessa. Sitten esitän lyhyesti nämä poikkeustilanteet edellisistä diasta. Eli tilanteessa, jossa asiakkaalla on korkeammat vuositulot tai korkeakoulututkinto, niin nämä uudet edellytykset menisivät vähän eri tavalla. Eli jatkossa pysyvän luvan voisi saada nykyisen 4 vuoden jälkeen, jos hän täyttää jonkin näistä listatuista ehdoista, eli että hänellä olisi vähintään 40 000 euron vuositulot, hän olisi suorittanut Suomessa tunnustetun ylemmän korkeakoulututkinnon tai jatkotutkinnon ja että hänellä lisäksi olisi 2 vuoden työhistoria tai että hänellä olisi erityisen hyvä suomen tai ruotsin kielen taito ja 3 vuoden työhistoria. Ja sitten Suomessa korkeakoulun tutkinnon suorittaneelle niin on esitetty, että pysyvän luvan voisi saada ilman vuosissa laskettavaa oleskeluaikaa tai työhistoria-edellytystä. Kielitaitovaatimus siihen kuitenkin tulisi ja nähtäväksi tietenkin jää vielä, että miten eduskunta tästä säätää yksityiskohtien osalta ja mahdollisten muutosten osalta. Tosiaan ei vielä tiedetä, milloin eduskunta tämän on käsitellyt ja ei nyt valitettavasti voida sitten asiakkaillekaan, vaikka heitä hirveästi tämä kiinnostaa ymmärrettävästi, niin yksityiskohtaista neuvontaa. Heti kun eduskunta on tätä lakimuutosta käsitellyt ja me tiedetään lopputulema, niin tietysti tavoitellaan sitä, että saadaan mahdollisimman nopeasti lisätietoja Migrin nettisivuille ja tiedotetaan sitä kautta sitten, että mitä tämä lakimuutos tarkemmin pitää sisällään ja tarkoittaa asiakkaille.
Tämä oli mun esitys. Tältä osin nyt siirrytään tauolle. Ohjelma jatkuu kello 11.00, jolloin Mari tulee kertomaan kansalaisuusasioista. Kiitos. No niin, tervetuloa takaisin tauolta ja nyt jatketaan sitten kansalaisuuden hakemisen parissa. Mun nimi on Mari ja käydään tässä nyt tosi tiiviisti aivan perusasioita kansalaisuuden hakemisesta, vähän tilannekuvaa tästä tulossa olevasta lakimuutoksesta ja sitten vielä meidän käsittelyaikojen tämänhetkisestä tilanteesta. Kerrotaan tässä alkuun nämä kansalaistamisen yleiset edellytykset ja nyt tässä on näkökulmana nimenomaan meidän kaikkein suurin hakijaryhmä, eli täysi-ikäiset hakijat, jotka hakee kansalaisuushakemuksella kansalaisuutta. Ja nämä edellytykset koskee kaikkia hakijoita. Toisaalta tämä lista, mikä tässä nyt näkyy, niin siinä on ne kaikki edellytykset, joita me katsotaan, että ei ole sitten mitään muita, vaikka sukusiteet tai perhesiteet tai ammatti, niin ei itsessään vaikuta siihen kansalaisuushakemuksen käsittelyyn. Kaikkein tärkein on luotettavasti selvitetty henkilöllisyys, eli kansalaisuus voidaan myöntää vain henkilölle, josta tiedetään, kuka hän on. Ja luotettavasti pystyy selvittämään tai todistamaan henkilöllisyytensä esimerkiksi sillä oman kansallisvaltion voimassa olevalla passilla tai sitten muulla virallisella henkilöllisyystodistuksella. Ja jos on sellainen tilanne hakijalla, että tällaisia asiakirjoja ei ole, niin Maahanmuuttovirasto sitten näissä tilanteissa selvittää sitä henkilöllisyyttä erikseen. Sitten on tosiaan täysi-ikäisyys, eli hakemuksella voi hakea sitten täysi-ikäiset henkilöt. Toki sitten kanssahakijoina voi olla lapsia ja tietyissä tapauksissa lapsi voi myös olla itsenäisenä hakijana, mutta tämä perustapaus on se, että täysi-ikäinen henkilö, aikuinen yli 18-vuotias, voi sitten sen hakemuksen jättää. Kolmas edellytys on asumisaika. Siinä olennaista on se laillisuus ja luvallisuus, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että asumisaika kertyy siltä ajalta, kun on oleskeluluvat olleet voimassa ja kunnossa, ja mikä aika sitten täällä Suomessa on oleskeltu. Eli myös jos on pitkiä ulkomailla oleskeluja, niin sekin sitten vaikuttaa sen asumisajan kertymiseen. Neljäs edellytys on elatusvelvollisuuden ja julkisoikeudellisten maksuvelvoitteiden hoitaminen. Eli tarkastellaan sitä, onko esimerkiksi verot, sakot, tämän luontoiset maksut hoidettu. Ja me kiinnitetään huomiota tässä selvittelyssä erityisesti siihen olennaisiin laiminlyönteihin, mikä tarkoittaa sitä, että katsotaan, että onko kyse siinä hakijan maksuhaluttomuudesta vai maksukyvyttömyydestä. Ja se maksuhaluttomuus on se vakavampi asia, mihin me sitten kiinnitetään huomiota ja mikä voi olla sen kielteisen päätöksen perusteena. Viides edellytys on luotettavasti selvitetty toimeentulolähde. Käytännössä tarkoittaa sitä, että siltä vaaditulta asumisajalta kuitenkin korkeintaan 5 vuodelta, niin täytyy pystyä selvittämään, että mistä on saanut toimeentulon täällä Suomessa elämiseen. Tähän hallitus on nyt sitten esittänyt muutosta, josta sitten kohta tarkemmin. Ja nuhteettomuusedellytys tarkoittaa käytännössä sitä, että hakija ei ole syyllistynyt muulla kuin rikesakolla rangaistavaan tekoon. Eli rikoksia tai sitten ei ole lähestymiskieltoa määrätty, niin tämmöinen tausta kun löytyy, niin nuhteettomuusedellytys sitten täyttyy. Ja viimeinen edellytys on tämä kielitaito. Eli siitä tuolta laista löytyy 17 pykälästä tyhjentävä luettelo, millä voi osoittaa tämän tyydyttävän suomen tai ruotsin kielen suullisen ja kirjallisen taidon tai sitten suomen tai suomen-ruotsalaisen viittomakielen taidon. Ja se tyhjentävä luettelo tosiaan on siellä laissa ja me ei pystytä mitään muita todistuksia tästä kielitaidosta huomioimaan.
Usein kysytään, että miten lasten kohdalla, niin tosiaan kanssahakijoina tai sitten jos on tämmöinen lapsihakija itsenäisenä hakijana, niin alle 15-vuotiailla käytännössä tätä kielitaitoedellytystä ei ole olemassa. Ja sitten 15-17-vuotiailla, jos on vielä peruskoulussa, niin kuitenkin riittää se korkeintaan vuoden vanha luku- tai kausitodistus, missä on sitten suomen tai ruotsin kielestä hyväksytty merkintä joko äidinkielenä tai sitten toisena kielenä. Eli tässä on ne edellytykset, mitä me katsotaan, ja nämä täytyy täyttyä sillä ratkaisuhetkellä. Eli se on se hetki, jonka mukaan se päätös sitten syntyy, että täyttyykö edellytykset vai ei. Ja 3 näistä edellytyksistä on sellaista, että voidaan poiketa. Ensimmäisenä asumisaikaedellytys. Tämän hetken laissahan on nyt se yleinen asumisaikaedellytys 8 vuotta, mutta suurimmalla osalla hakijoista niin 5 vuotta riittää, kun on se kielitaitoedellytys siellä täyttymässä. Eli käytännössä, kun täyttää sen kielitaitoedellytyksen, niin 5 vuotta on sitten se vaadittu asumisaika, joka on sitä luvallista ja laillista. Sitten hakija itse voi hakea poikkeusta asumisajasta tuon 18 pykälän perusteella erittäin painavista syistä. Nämä on aina yksittäisiä poikkeuksellisia tapauksia ja laissa sieltä löytyy ne perustelut, että minkä tyyppisiin tilanteisiin tämä on ajateltu, ja tällöin on sitten 3 vuotta se vaadittu asumisaika. Nuhteettomuusedellytys on myös sellainen, mitä aina tarkastellaan siinä ratkaisua tehtäessä. Kokonaisharkintaa käytetään, kun arvioidaan sen edellytyksen täyttymistä. Ja siinä huomioidaan se rikoksesta tai rikoksista kulunut aika, teon laatu ja teosta tuomitun rangaistuksen ankaruus ja sitten se, että onko hakija syyllistynyt toistuvasti rangaistaviin tekoihin. Eli yksittäinen rikos, vaikka joskus kauan sitten menneisyydessä, niin ei tietenkään sitten suoraan estä sitä kansalaisuuden saamista. Ja kielitaitoedellytys on myös tämänhetkisessä laissa 3. peruste tai edellytys, josta voidaan poiketa harkinnanvaraisesti. Siitä säädetään tuolla 18b pykälässä ja kielitaidosta voidaan tosiaan poiketa joko kokonaan tai sitten osittain. Ja tämä kokonaan poikkeaminen tarkoittaa sitä, että ei edellytetä sitä kirjallista eikä suullista kielitaitoa. Ja niin sanotusti selkeät tapaukset on se hakijaryhmä, jotka on yli 65-vuotiaita ja joilla on lisäksi sitten pakolaisasema, toissijainen suojeluasema tai sitten ovat saaneet oleskeluluvan humanitaarisen suojelun perusteella. Muut voi sitten hakea oman terveydentilan perusteella poikkeusta kokonaan. Sen pystyy sitten todistamaan lääkärin todistuksella, mutta käytännössä nämä poikkeuspäätökset, että on poikettu tällä perusteella, niin on sitten kyllä harvinaisia, eli siinä on aika tiukat kriteerit poikkeamiseen. Osittainen poikkeaminen tarkoittaa sitä, että ei edellytetä sitä kirjallista kielitaitoa, mutta puhutun ymmärtäminen ja suullinen kielitaito, alkeet on kuitenkin hallussa. Ja tätä pystyy sitten osoittamaan omalta suomen tai ruotsin kielen opettajalta saadulla todistuksella. Siinä oli nämä meidän edellytykset, joita tarkastellaan, ja tämänhetkiset edellytykset, joista voidaan sitten harkinnanvaraisesti poiketa tai mistä asiakas itse voi sitten myös poikkeamista hakea. Kakkosvaiheen uudistukset kansalaisuuslakiin on parhaillaan sitten menossa, eli tässä lähiaikoina hyvin todennäköisesti tulee sitten laki voimaan. Juuri tällä hetkellä, tällä viikolla hallintovaliokunta eduskunnassa on jatkanut asiantuntijoiden kuulemisia, niin nyt ei ole tietoa eikä tiedossa, että milloin tämä toisen vaiheen muutos tulee sitten voimaan, mutta kannattaa seurata sitten meidän verkkosivuja, siellä kyllä sitten informoidaan heti kun tiedetään, mikä on lopullinen tulos. Ja minäkin korostan sitä, että nämä seuraavat diat niin perustuu tosiaan siihen hallituksen esitykseen, eli asiasisällöltään nämä voi sitten vielä eduskunnassa muuttua ja luonnollisesti me sitten niin kuin toteutetaan käsittelyä niiden muutosten mukaisesti, mutta
tässä kuitenkin nämä keskeiset muutosesitykset, mitä on tehty, niin teille kootusti tiedoksi ja mitkä niiden vaikutukset sitten olisi asiakkaisiin, jos nämä muutokset tällaisenään menee läpi. Ja kaiken taustalla on sitten hallitusohjelma, jossa on tavoitteena tiukentaa näitä kansalaistamisen edellytyksiä ja korostaa sitä lähtökohtaa, että kansalaisuuden saa onnistuneen kotoutumisen tuloksena. Ja toinen näkökulma siellä on näiden mahdollisten turvallisuusriskien entistä tarkempi huomiointi. Mutta tosiaan aivan nämä merkittävimmät muutosesitykset nimenomaan hakijoiden, asiakkaiden näkökulmasta niin kootusti näillä seuraavilla kalvoilla. Ja tosiaan nämä voi yksityiskohdat tästä vielä sitten muuttua. Ensimmäinen suurempi muutos koskisi tätä selvitettyä henkilöllisyyttä ja nimenomaan niitä asiakkaita, joille on myönnetty muukalaispassi sitä varten, että he pystyisivät hankkimaan tämän oman kansallisuusvaltionsa passin. Eli henkilöt, joilla ei sillä hetkellä kansallisuusvaltion passia ole ja sitä varten sen hankkimiseksi tämän muukalaispassin sitten ovat Maahanmuuttovirastolta saaneet. Heiltä edellytetään jatkossa sitten suurempaa aktiivisuutta sen henkilöllisyyttä koskevan asiakirjanäytön esittämisessä. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että tällaisen hakijan on sitten esitettävä se kansallisuusvaltion passi, jonka hän on sitten hankkinut. Tai mikäli sen passin hankkiminen on hänestä hakijasta riippumattomista syistä ollut mahdotonta, niin täytyy sitten pystyä luotettavasti osoittamaan ja selvittämään, että tämmöinen on ollut tilanne. Tämäkään ei koske sitten tämä edellytys heitä, kenellä on pakolaisasema, tai sitten sellaisia hakijoita, joiden kotivaltiossa ei ole sellaista toimivaltaista viranomaista tai tahoa, joka voisi sellaisen Suomen hyväksymän henkilöllisyysasiakirjan sitten heille myöntää. No sitten on tämä kansallisen turvallisuuden perusteella kansalaisuuden myöntämättä jättäminen, eli tämä on nyt sitä turvallisuusriskien aikaisempaa tarkempaa huomioimista. Käytännössä kyse on siis siitä, että kansallinen turvallisuus, jos yhteiskunnallinen tai hakijan voitaisiin katsoa vaarantavan kansallista turvallisuutta, esimerkiksi liittyisi johonkin terrorismiin tai vakoiluun, niin tällaisilla perusteilla ja Suomen turvallisuusviranomaisen antamalla lausunnolla, niin sitten kansalaisuus voidaan jättää myöntämättä. Vastaava asia on ollut tälläkin hetkellä laissa tuolla 13 pykälän 3. momentissa, mutta tässä uudistuksessa se oltaisiin nyt sitten siirtämässä uuteen 6a-pykälään, minkä lisäksi tämä laajenee koskemaan myös sitten kansalaisuusilmoituksia. Sitten ehkä se kaikkein merkittävin muutos ja tiukennus, mitä hallitus on nyt sitten esittänyt, niin koskee tätä toimeentuloedellytystä. Eli kansalaisuuslaissakin palattaisiin toimeentulon osalta tähän turvattuun toimeentuloon. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että jos on luotettava tieto siitä, että mihin toimeentulo on perustunut, ja ei viimeksi kuluneen 2 vuoden aikana sitten siitä ratkaisuhetkestä laskien niin ole saanut työttömyysetuutta tai toimeentulotukea yhteensä yli 3 kuukautta. Eli jos esitys menee läpi, niin tarkoittaa käytännössä sitä, että jatkossa toimeentuloa tarkasteltaisiin ratkaisuhetkestä vain 2 vuotta taaksepäin, kun se on tällä hetkellä ollut se maksimissaan 5 vuotta. Sitten katsotaan, että onko hakija saanut näitä työttömyysetuutta tai toimeentulotukea yhteensä ajallisesti enemmän kuin mitä se laki sallii. Ja sitten se, että toimeentulo, mikä on ilmoitettu, niin on sitten ollut laillista, esimerkiksi palkkatyötä ja yritystoimintaa. Niin nämä ehdot kun täyttyy, niin tämä toimeentuloedellytys sitten täyttyy. Ja tämä koskee 18–64-vuotiaita hakijoita, eli yli 65-vuotiailla tätä toimeentuloedellytystä ei tule olemaan. Ja samoin ne 18 vuotta täyttäneet, jotka ovat olleet alun perin kanssahakijoina jossakin hakemuksessa, mutta ehtineet täyttää sen käsittelyn aikana 18 vuotta ja
ja sitten muuttaneet sen hakemuksen itseään koskevaksi, niin heitä ei myöskään koske tämä edellytys. Ja tästä on sitten mahdollista tulla hakemaan poikkeusta, mutta nämäkin on siellä hallituksen esityksessä aika tiukasti määritelty, eli terveydentilan tai vamman perusteella, jos pitkäaikaisesti ei pysty toimeentuloa hankkimaan, niin lääkärin todistuksella pystyy poikkeusta sitten hakemaan. Tai jos on sitten myönnetty esimerkiksi työkyvyttömyyseläke, jos on toistaiseksi voimassa oleva työkyvyttömyyseläke, niin se on suoraan peruste poiketa hallituksen esityksen mukaan. Jos olisi tämmöinen määräaikainen työkyvyttömyyseläke, niin siihen pitäisi sitten vielä jotain lisäselvitystä lisäksi antaa. Ja aina joku erittäin painava syy, minkä takia ei pysty täyttämään edellytystä, niin pystytään sitten myös ottamaan harkinnassa huomioon. Hallituksen esityksessä nostetaan yhtenä esimerkkinä tilanne, että hakemuksen jättämisen jälkeen on esimerkiksi jäänyt itsestään riippumattomista syistä sitten työttömäksi ja siinä kohtaa saanut sitten niitä työttömyyskorvauksia enemmän kuin se laissa säädetty aikamäärä olisi, niin se olisi sitten kuitenkin mahdollinen poikkeusperuste, kun siellä aikaisemmassa vaiheessa on sitä työhistoriaa kuitenkin kertynyt. Ja aina näissä poikkeamisharkinnoissa niin tullaan sitten huomioimaan lapsen etu. Sitten vielä 2 isompaa muutosta koskee taas vähän niitä turvallisuusriskiaspekteja, eli odotusajan määräytyminen tilanteessa, kun tehdään kielteinen päätös ja annetaan siihen semmoinen, tai määrätään karenssiaika, eli minä aikana ei sitten voi myönteistä kansalaisuuspäätöstä saada, niin nyrkkisäännötönä voi sanoa, että siellä näiden odotusaikojen minimiä ja maksimia pääsääntöisesti sitten pidennetään 1 vuodella. Ja lisäksi sinne on tulossa uusi tämmöinen 5. momentti, jossa sitten otetaan mukaan rikoslain 15 luku ja siellä 10. pykälän 1. momentti ja siellä mainitut rikokset, niin näihin rikoksiin syyllistyneille ei sitten myönnettäisi kansalaisuutta toistaiseksi. Ja kansalaisuuden menettäminen, niin siinä myös pidennetään tai esitetään pidennettäväksi sitä aikaa, minkä ajan kuluessa tämän kansalaisuuden voi sitten tietyistä rikoksista menettää ja myös sitten sitä rikoslistaa, jonka perusteella tämän kansalaisuuden voi menettää, niin sitä oltaisiin sitten laajentamassa. Eli tällaiset isoimmat muutokset sinne kansalaisuuslakiin on esitetty ja nyt odotetaan sitten ihan lähiviikkojen aikana sitä eduskunnan käsittelyä ja viimeistä sitten hyväksyntää, niin nähdään, että mikä se sitten lopulta tulee olemaan. Aivan loppuun vielä tästä meidän kansalaisuushakemusten käsittelytilanteesta ja käsittelyajoista, joka taatusti asiakkaita puhututtaa ja huolettaa. Eli meillä tämä hakemuskäsittely on ruuhkautunut ja ruuhkaa edelleen on. Ollaan tänä vuonna erityisesti kiinnitetty huomiota ja tehty toimenpiteitä sen ruuhkan purkamiseksi, mutta vielä sitä jonkun verran on jäljellä. Me tehostetaan omaa toimintaa jatkuvasti ja erityisesti kiinnitetään huomiota selkeiden myönteisten ja selkeiden kielteisten hakemusten käsittelyyn entistäkin enemmän. Eli pyritään tekemään tällaiset selkeät tapaukset entistä nopeammin sieltä pois jonoista. Yksi viesti, mitä toivotaan, että meidän viette sinne asiakkaille omalta osaltanne, niin on tämä, että jokainen hakemus on aina yksilöllinen. Eli näissä käsittelyajoissa voi todella olla suurta vaihtelua ja ei kannata niin kuin sen kaverin kanssa vertailla, että kuinka nopeasti toinen on sen päätöksensä saanut, koska niissä aina käsittelyaika riippuu aina niin voimakkaasti siitä, että kuinka ne edellytykset siellä täyttyy ja ne tilanteet on aina, jokainen hakija ja hakemus on yksilöllinen. Ja meidän hyvin painokas viesti ja toive on se, että kannattaa aina jättää hakemus vasta siinä vaiheessa, kun tietää,
tai ainakin on hyvin varma siitä, että ne omat edellytykset täyttyy, koska sillä varmistaa kaikkein parhaiten sen lyhyen käsittelyajan. Ja jatkossa entistä suurempi riski on sille, että mikäli sen hakemuksen jättää ennen kuin edellytykset täyttyy, niin siihen saa kielteisen päätöksen. Ja meidän käsittelyaika-arvioita päivitetään 2 kuukauden välein. Niitä voi seurata tuolta meidän migri.fi-sivustolta ja myös sieltä omasta Enter Finlandista näkyy sitten se hakemuksen käsittelytilanne, mutta vakuutan, että jokainen hakemus kyllä käsitellään aivan taatusti niin nopeasti kuin se suinkin on mahdollista. Hakemuksen jättämisestä taas kun on lakimuutos tulossa, niin me käsitellään jokainen hakemus sen lain mukaan, minkä aikana se on jätetty. Ja hakemus katsotaan jätetyksi silloin, kun se on siellä Enter Finlandissa maksettu ja lähetetty. Tai sitten jos paperisella hakemuksella hakee, niin kun se on vireytetty asiointikäynnillä siellä Maahanmuuttoviraston palvelupisteessä. Ja 3. vaiheessa vielä on tulossa lakiuudistuksia. Siellä olisi tämä kansalaisuuskoe tulossa. Tämänhetkinen tieto on, että sitä pyritään saamaan vuonna 2027 sitten voimaan, mutta ajankohtainen tieto sisäministeriön sivuilta sitten näkyy, että kuinka tämän lakimuutoksen valmistelu siellä etenee. Ja seuraavaksi tulee sitten Migri.fi-verkkosivuista kertomaan meille Noora, niin kiitos omasta puolestani. Hei, mun nimi on Noora ja kerron teille tosiaan Migri.fiistä, joka on Maahanmuuttoviraston verkkosivu ja myös meidän pääviestintäkanava. Maahanmuutosta löytyy varmasti paljon tietoa myös muualta verkosta, mutta ajankohtaisin tieto löytyy aina meidän migri.fi-verkkosivuilta. Ja esimerkkinä voisin nostaa esimerkiksi PDF-lomakkeet, jotka kannattaa aina käyttöä varten ladata uudestaan meidän verkkosivuilta, että sitten on varmasti se ajankohtaisin tiedosto käytössä ja tulee oikeat tiedot sinne lomakkeelle. Asiakkaille meillä löytyy paljon informaatiota ja yksi tärkein asia heille on varmasti se, että mikä heille on se oikea lupa tai hakemus täytettäväksi, mitä edellytyksiä sitä varten on ja mitä liitteitä siihen hakemukseen tarvitaan. Hakemusopas on yksi, mikä tässä auttaa. Sitten asiakkaiden lisäksi me tuotetaan tietoa myös paljon medialle ja sidosryhmille ja esimerkkinostona tässä nyt toi meidän tilastopalvelu, josta löytyy eri lupien päätös- ja hakemusmääriä ja just niitä samoja lukuja, mitä Teemukin tuossa ihan alussa kertoi. Katsotaan alussa nyt tässä, että miten tässä meidän verkkosivun etusivulla navigoidaan. Tuosta alusta löytyy Haluan hakea-osiot, josta löytyy juurikin tuo hakemusopas ja siellä kysymyksiin vastaamalla asiakas saa tietoa, että mikä voisi olla hänelle sopiva hakemus. Hakemisen jälkeen sivu auttaa siinä vaiheessa, kun se hakemus on tosiaan lähetetty, joko Enter Finlandissa tai sitten siellä palvelupisteessä tai asiointipaikassa vireytetty. Siellä on tietoa esimerkiksi hakemuksen käsittelyvaiheista ja sitten, että vaikka miten muutoksista ilmoitetaan ja miten päätöksen saa tiedoksi. Luvat ja kansalaisuusosiossa on tietoa tuon nimensä mukaan luvista ja kansalaisuusasioista. Sitten Ukraina-osio, sieltä löytyy tietoa tilapäisen suojelun asiakkaille ja tämä sivusto on käännetty myös ukrainan kielellä. Sitten palvelut-osiosta löytyy tietoa meidän palveluista ja myös ohjeita näiden palveluiden käyttöön. Esimerkiksi Enter Finland-palvelun käytön ohjeet löytyy tuolta palvelut-osion alta. Ja kaikki nämä otsakkeet tässä etusivulla toimii linkkeinä tai sitten tuosta voi avata tuon navigaatiorakenteen auki. Tuolta sivun yläosasta löytyy myös suorat linkit meidän Enter Finland-asiointipalveluun ja sitten ajanvarauspalveluun Maahanmuuttoviraston palvelupisteeseen. Tässä etusivun alaosassa on oikeastaan aika samoja linkkejä kuin tuossa ylempänä. Tässä on myös ajankohtaisnostoja ja linkki meidän käsittelyaikalaskuriin. Noi kaikki käsittelyajat löytyy myös semmoiselta sivulta kuin käsittelyaika.
kaikkien lupien ja hakemusten käsittelyajat voi selata sieltä yhdeltä sivulta. Täällä sivun alaosasta löytyy meidän ajankohtaiset tiedotteet. Me tehdään tiedotteita asiakkaille sekä sitten medialle, noin lehdistötiedotteet. Lisäksi löytyy pikalinkkejä vielä eri ryhmille, jotka esimerkiksi työnantajille ja opiskelijoille pääsee suoraan sille sivustolle, joka koskee heitä. Katsotaan tästä vielä, että miten täällä luvat ja kansalaisuusosiossa navigoidaan. Täällä tosiaan oleskeluluvat, EU-kansalainen, Suomen kansalaisuus, turvapaikka Suomesta osiot sisältää tietoa näihin asiakasryhmiin liittyen ja juurikin ne tiedot, mitä tarvitaan kyseisiin hakemuksiin, esimerkiksi edellytykset ja liitteet sitä hakemuksen tekemistä varten. Lisäksi tästä osiosta löytyy paljon muuta tietoa, esimerkiksi toimeentuloedellytys, työnteko Suomessa, jotka on semmoisia yleistietosivuja ja hyödyllisiä kaikille asiakasryhmille. Tuossa esimerkkinä toi oleskelulupaosio. Sieltä löytyy tietoa ensimmäisestä oleskeluluvasta ja myös jatkoluvasta. Ja näiden sivujen alla on tämmöiset omat kategoriat eri ryhmille, esimerkiksi työlupaa hakeville opiskelijoille Suomessa ja sitten löytyy myös perheenjäsenille Suomessa ja tutkijoille Suomessa. Ja tuosta esimerkkinä hakemukset sivulta löytyy ne hakemussivut, jossa on kaikki tieto aina sitä kyseistä lupaa varten. Sieltä löytyy myös linkkejä tämän sivuston muihin osioihin, juurikin vaikka hakemuksen käsittelystä, työnteko-oikeudesta ja mikä se toimeentuloedellytys on. Sitten tämä palvelut-osio. Tänne me ollaan listattu meidän palvelut asiakkaille ja löytyy asiakkaille ne tärkeimmät linkit, esimerkiksi neuvontapalvelun yhteystiedot ja usein kysytyt kysymykset. Tuosta palvelut-osiosta pääsee myös meidän yhteistyökumppaneille sivulle, joka on siis juurikin teille suunnattu sivusto. Sinne me ollaan koottu tietoa. Nostona tuo materiaalipankki, jossa on ohjevideoita, webinaaritallenteita ja jaettavia ohjeita. Niitä kannattaa käydä selaamassa ja muun muassa tämän tilaisuuden tallenne tulee sinne ja löytyy myös tuosta yhteistyökumppanit pääsivulta. Tälle sivulle on myös tuotu noin samat tiedotteet, jotka löytyy migri.fi etusivulta. Tähän vielä muutamia hyödyllisiä linkkejä. Ensimmäinen lupa ja jatkolupa on hyödyllisiä sivuja siinä mielessä, että sieltä pääsee moniin muihin paikkoihin meidän sivulla ja tärkeitä tietoa siitä, että mitä pitää ottaa huomioon, kun hakee ensimmäistä oleskelulupaa tai jatkolupaa. Jatkolupaa hakiessa esimerkiksi pitää olla Suomessa, kun sitä hakee ja sitä pitää hakea ajoissa ennen kuin se nykyinen oleskelulupa päättyy. Sitten tämän hakemusprosessin aikana kaikista muutoksista pitää ilmoittaa. Tuolta sivulta muutoksista ilmoittaminen löytyy tietoa, että miten se tehdään. Työnteko-oikeus Suomessa kiinnostaa monia meidän asiakkaita ja meidän tuolta Työnteko Suomessa sivulta löytyy tietoa kaikille asiakasryhmille, että millainen työnteko-oikeus heillä on Suomessa. Nyt sitten voitte kysyä siellä chatissa, että jos mietityttää jokin asia, että löytyykö se meidän verkkosivuilta tai toivoisitte ehkä, että löytyisi, niin kirjoittakaa sinne chattiin. Toivottavasti saatte vastauksen, joka miellyttää. Ja varmasti olette kaikki myös uutiskirjeen tilaajia, koska olette tässä tilaisuudessa, mutta huomiona vielä, että siellä uutiskirjeen alaosassa on semmoinen vastaa palautteeseen linkki. Sitä kannattaa hyödyntää, jos haluaa jättää vaikka toiveita aiheista, joista voisimme kertoa, tai tietoa, mistä haluatte löytää meidän verkkosivuilta. Sitten Maria tulee kertomaan teille asiakkaan Enter Finland-palvelusta. Hei, mä oon Maria ja kerron teille tosiaan hakija-asiakkaan näkökulmasta Enter Finland-palvelusta.
Siellä varmaan linjoilla on kuulolla sekä sellaisia kokeneita käyttäjiä, jotka on paljonkin avustaneet hakija-asiakkaita ja joille tämä on ihan tuttu juttu, ja sitten mahdollisesti sellaisia kuulijoita, jotka eivät ole Enter Finland-palvelua käyttäneet tai hakija-asiakkaita avustaneet sen käytössä, niin tässä esityksessä on ensin vähän perusasiaa ja sitten edetään sellaisiin käyttövinkkeihin loppua kohden, jotka voi hyödyttää myöskin sellaisia kuulijoita, joille tämä on jo tuttu asia. Eli Enter Finlandhan on Maahanmuuttoviraston sähköinen asiointipalvelu, jossa eri käyttäjäroolit voivat käyttää sitä erilaisissa tarkoituksissa. Siellä on hakijakäyttäjille oma osuutensa, työnantajille oma Enter Finland-osio sekä sitten avustajille ja edustajille. Ja tässä tänään puhutaan nyt hakijakäyttäjän Enter Finlandista, eli siitä puolesta, missä hakija voi tosiaan lähettää hakemuksen, seurata sitä hakemuksen käsittelyn tilaa, lähettää lisätietoa sekä sitten vastauksia täydennyspyyntöihin, ja jonne hänelle sitten lopulta tulee myöskin se päätös tiedoksi. Enter Finland-palvelu tallentaa automaattisesti hakijan täyttämiä tietoja, joten se on siinä mielessä kätevä, että sitä voi palata täyttämään sitten sopivana hetkenä. Ei tarvitse kerralla tehdä sitä hakemusta valmiiksi. Sitten sähköinen hakemus on tietysti Maahanmuuttovirastolle edullisempi ja nopeampi, helpompi käsitellä. Ja siitä hyöty koituu myös sitten hakijan hyväksi, eli sähköisesti hakeminen on edullisempaa kuin sitten paperihakemuksen lähettäminen. Palvelua voi käyttää suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Sitten ehkä sellainen nosto, mikä on hyvä tuosta havaita, että ehkä toisin kuin jotkut muut viranomaispalvelut, niin Enter Finland asiointipalvelussa se ei ole ikään kuin asioiden säilöpaikka hakijan kannalta, eli kaikki hakemusluonnokset, hakemukset ja nämä päätökset on siellä hakijan tarkasteltavissa vain rajatun ajan. Eli ei voi luottaa siihen, että voisi palata pitkän ajan päästä sieltä tarkistamaan asioita, vaan se on ikään kuin tämmöinen molemminpuolinen tiedon välityksen kanava hakijalta Maahanmuuttovirastolle ja toisinpäin sen hakemuksen käsittelyn ajan. Tuossa vielä toi palvelun osoitekin muistilappuna, eli enterfinland.fi. No sitten, jotta hakija-asiakas voi käyttää tätä Enter Finland-palvelua, niin hänellä tulee olla siellä palvelussa käyttäjätili. Eli tili voidaan luoda sinne kahdella tavalla, joko vahvasti tunnistautuen käyttäen Suomi-Fi-tunnistautumisen välineitä, taikka sitten, mikäli sellaisia ei ole käytössä, kuten tyypillisesti ensimmäistä lupaa hakevilla, niin sähköpostin ja salasanan avulla. On suositeltavaa, että sitten hakija-asiakas myöhemmin, jos hän ensin on ottanut palvelun käyttöön sähköpostin ja salasanan avulla, niin siirtyisi käyttämään sitten palvelua vahvasti tunnistautuen, eli noilla Suomi-Fi-tunnistuksen välineillä, esimerkiksi pankkitunnuksilla, heti kun se on hänelle mahdollista. Siitähän on hakijan kannalta se etu, että hän saattaa välttää tämän ylimääräisen tunnistautumiskäynnin sitten jatkohakemusten osalta. Sitten mikäli hakija-asiakkaalla on käytössä tämä sähköpostitunnistautuminen ja hän haluaa tosiaan vaihtaa tähän vahvan tunnistautumisen tiliin, niin tästä tämmöinen vinkki, että hänen tulee sinne ensin kirjautua näillä sähköposti-salasana-tunnuksillaan sinne omalle tililleen sisälle ja sitten sisään kirjautuneena tehdä se muutos tähän, että käyttää jatkossa sitten tiliään vahvan tunnistautumisen välineillä. Eli se tehdään aina sisään kirjautuneena sen oman tilin sisällä, eikä lähdetä luomaan esimerkiksi uutta tiliä. Tämä on semmoinen tärkeä asia, millä vältetään sitten sotkut. Sitten sellainen huomio vielä, että käyttäjätili Enter Finlandissa on henkilökohtainen ja hakijakäyttäjä ei saa luovuttaa näitä käyttäjätunnuksiaan toiselle henkilölle. Se käyttäjätilistä. No sitten tähän hakemuksen jättämiseen, niin ensi alkuun nyt tämä tärkeä neuvo, että ennen kuin lähtee sitä hakemusta täyttämään siellä Enter Finlandissa, niin olisi todella hyvä, että hakija tutustuisi tuolla migri.fi-sivuilla sen oman lupatyyppinsä ohjeisiin, esimerkiksi hakemusoppaassa, minkä Noora tuossa edellisessä esityksessä toikin esille. Eli sieltä hakemusoppaasta löytyy muun muassa just nämä tiedot, että minkä luvan hakija tarvitsee ja mitkä edellytykset hänen tulee täyttää, mitä tietoja hakijan tulee toimittaa sen hakemuksen yhteydessä ja sitten toisaalta hakemiseen liittyviä määräaikoja, käsittelyaika-arvioita ja hintoja.
Tässä on sitten vielä kerrottuna nämä hakemisen vaiheet tälle Enter Finlandin kautta hakevalle. Eli tosiaan toi ohjeisiin perehtyminen ensin ja hakemuksen täyttäminen sitten siellä enterfinland.fi puolella. Ja tosiaan hakemuksen voi maksaa siellä Enter Finlandissa joko siinä hakemuksen lähettämisen yhteydessä, sen voi palata myös sinne myöhemmin maksamaan, taikka sitten työperäisissä luvissa, niin työnantaja voi sen myöskin sitten maksaa hakijan puolesta siellä työnantajan Enter Finland-tilin kautta. Hakemuksen tilaa, sitä ennen vielä mahdollinen tunnistautumiskäynti, eli Suomessa tapahtuvissa hakemuksissahan se tapahtuu tuolla palvelupisteissä, ja sitten jos haetaan ensimmäistä lupaa, niin edustustoissa ulkomailla. Ja hakemuksen käsittelyn tilaa voi sitten seurata hakija itse sieltä omalta tililtä siellä Enter Finland-palvelussa. Sitä kautta myöskin vastataan täydennyspyyntöihin ja lopulta saadaan sitten se päätös tiedoksi. No sitten tällaisia vähän vinkkejä ja erityisiä nostoja, että miten kannattaisi ohjata sitä hakija-asiakasta Enter Finlandin käyttämisessä. Miten se menee? Kertaus on opintojen äiti, eli vielä kerran tämä, että ennen hakemuksen täyttämistä niin olisi todella hyvä perehtyä niihin migri.fi-sivuston ohjeisiin, että siten vältetään monta sudenkuoppaa ja saadaan kerralla toteutettua se sellainen hakemus, jota ei sitten välttämättä tarvitse täydentää, vaan se menee mahdollisimman nopeasti maaliin. Ja kun sitten hakija lähtee sitä hakemusta täyttämään, hän kirjautuu ensin tähän palveluun sisään ja ensi alkuun kannattaa ohjata hakijaa, että hän tarkistaa sieltä omista tiedoista, että ne omat tiedot, yhteystiedot ja muut pitää paikkansa. Sitten nosto näistä liitteistä, eli kannattaa skannata huolellisesti, varmistaa, että ne on hyvin luettavia ja ylipäänsä sitten, että hakemuksessa on toimittanut kaikki pyydetyt tiedot ja vaadittavat liitteet, että ei tule tällaisia täydennyspyyntökierroksia, jotka on sitten omiaan hidastamaan tätä prosessia. Hakemus kannattaa jättää vasta sitten, kun täyttää edellytykset. Sitten jos huomataan, että siitä hakemuksesta puuttuu jotakin tietoa, niin silloin Maahanmuuttovirasto lähettää hakijalle Enter Finland-palvelun kautta tällaisen täydennyspyynnön, ja hän voi siellä Enter Finlandissa sitten toimittaa näitä tarvittavia lisätietoja. Ja sellainen, mikä tietysti hakija-asiakasta kiinnostaa, on tämä käsittelyaika-arvio, ja siitä voi saada kahtakin kautta tietoa, eli ylipäänsä, että mikä on sen oman lupatyypin arvioitu käsittelyaika, niin siitä löytyy tietoa tuolta viraston verkkosivuilta migri.fi lupatyypeittäin, ja sitten toisaalta Enter Finland-palvelussa hakija voi myös seurata sitä käsittelyn tilaa sen oman hakemuksensa osalta. Tästä käsittelyajasta niin ei voi saada tarkempia arvioita esimerkiksi soittamalla tai lähettämällä sähköpostia, eli meidän palvelupisteissä on se sama tieto käytettävissä, mikä on myöskin hakijan nähtävillä siellä migri.fi-sivuilla tai sitten tuolla Enter Finland-palvelussa. No ja sitten vielä kurkataan, että miltä tämä näyttää tämä palvelu, eli tässä on nyt Enter Finland etusivu. Tästä voi lähteä tutkimaan näitä itselle sopivaa hakemusta noista tuollaisista laatikoista edeten, taikka sitten jos on jo valmis täyttämään sen hakemuksen, niin silloin lähdetään liikkeelle tuolta ylälaidasta kirjautumalla sisään, mikäli on ensin luotu se käyttäjätili. Mikäli hakija-asiakkaalla ei sitä käyttäjätiliä vielä ole, niin sitten tuolta päävalikosta löytyy sellainen kohta kuin luo käyttäjätili. Kun se käyttäjätili on, niin sitten tosiaan kirjaudutaan sisään, ja tässä näkyykin nyt nämä 2 eri kirjautumistapaa, jotka meillä on käytössä. Eli tässä vasemmassa lohkossa tämä vahva tunnistautuminen ja oikealla puolella sitten kirjautuminen sähköpostilla. Ja siellä alalaidassa kummassakin lohkossa vielä on tuo kehote, että jos ei ole vielä sitä tiliä, niin siinä on linkki sen tilin luomiseen. Tässä näkyy sitten vielä, että miten johdatamme tuolla migri.fi-sivustolla tänne Enter Finland-palveluun. Eli siellä on useissakin kohdissa niitä linkkejä, joista pääsee etenemään sitten tänne sähköisen asioinnin puolelle, mutta yksi hyvä paikka ja reitti on tuolta ylälaidasta. Siellä lukee Asioi verkossa ja pudotusvalikosta valitaan sitten tämä henkilöasiakasvaihtoehto. Taikka tuossa on etusivulla tuo keltainen laatikko, niin siitä myöskin pääsee sitten ihan yhtä sujuvasti sinne Enter Finland etusivulle.
No ja sitten jos palvelun käytössä ilmenee jotain haasteita, teknisiä haasteita tai käyttäjätiliin liittyviä haasteita, niin meillä on siihen olemassa tällainen käytön tuki sekä puhelimitse että sähköpostitse. Tuossa näkyy tuo puhelinnumero, palvellaan arkisin 8.30–15.30 ja sitten voi tosiaan lähettää myöskin sähköpostia. Muissa asioissa sitten hakija-asiakas voi olla noihin muihin yhteydenottokanaviin yhteydessä, eli siellä myös tarjolla sähköposti- ja puhelinasiointia, ja niihin ne yhteystiedot löytyy tuolta migri.fi/neuvontapalvelu-sivulta. Siinä oli yleiskatsaus Enter Finlandista, ja nyt Teemu tulisi kertomaan meille ajankohtaisia asioita Migristä ja vinkkejä vielä työn tueksi. Kiitos. No niin, hei taas ja kiitos Marja ja kiitos myös muut esiintyjät. Meillä on ollut tosi kiinnostavaa asiaa tässä nyt tarjolla, mutta otetaan vielä loppuun näitä ajankohtaisia asioita. Tuosta vielä chatin puolelta tarkastin tilannetta, niin siellä on tosi hyvin tullut kysymyksiä ja on saatu monipuolista keskustelua siellä aikaan. Kello 12 asti meillä vastataan, eli vielä kerkee kysyäkin. Mutta seuraavana tässä muutama nosto nyt ajankohtaisia asioita. Tämä päätös on tehty jo tuossa kesällä Euroopan unionin neuvostossa, mutta tosiaan tilapäistä suojelua on päätetty jatkaa sotaa pakeneville ukrainalaisille aina tonne 4.3.2027 saakka. Ja tässä nyt edelleen siis sama käytäntö kuin on ollut nyt aikaisemminkin, eli kun Maahanmuuttovirasto jatkaa sitä tilapäisen suojelun oleskelulupaa, niin välttämättä sitä uutta oleskelulupakorttia ei tarvitse siinä tilanteessa hakea. Toinen juttu, mikä syksyisin aina askarruttaa, on opiskelijat, koska syksy on opiskelujen aloittamisen aikaa ja myös sitten opiskelijan oleskelulupien haun aikaa. Meillä noin 80% opiskelijan luvista käsitellään siinä 30 vuorokaudessa, mutta mikäli siitä tarkempia tietoja haluaa sitä käsittelytilanteesta ja haluaa sitä seurata, niin toi verkkosivu migri.fi/opiskelijoiden oleskelulupahakemusten käsittelytilanne. Se on sellainen paikka, mihin päivitetään säännöllisesti sitä käsittelytilannetta. Tosiaan se 80% ratkaistaan siinä 30 vuorokaudessa, mutta sitten jos on tällainen hakemus, mihin tarvitaan vähän enemmän selvitystä, ei pystytä niillä hakemuksen liitteenä olevilla tiedoilla ratkaisemaan, niin voi olla, että se venyy se, ja tarvitaan siis paljon lisää selvitystä, voi olla, että se hakemuksen ratkaisu sitten venyy pitkälle, ja huonossa tai niin kuin pahimmassa tapauksessa ei kerkeä opiskelija saamaan sitä oleskelulupaa tai aloittamaan opintoja tässä syksyn aikana, niin on julkaistu tuossa elokuun puolella asiakastiedote aiheesta, jossa on sitten ohjeita, miten toimia tällaisessa tilanteessa. Tuossa Mari puhuikin tästä kansalaisuuslain uudistuksesta. Nyt tosiaan tämän pitäisi tulla voimaan tässä syksyn aikana, mutta toistaiseksi ei vielä sitä tarkkaa päivää tiedetä. No tässä tällainen nostona kiinnostava projekti, joka jossain vaiheessa syksyä näkyy asiakkaiden suuntaan tuossa meidän verkkosivuilla. Eli me ollaan ottamassa käyttöön tällaista yhteydenottolomaketta syksyn aikana, joka tulee tuonne migri.fi-verkkosivuille. Ja sen kautta asiakas voi lähettää meille siis sähköpostia. Tämä lomake on tarkoitettu tällaisille yleisneuvontaviesteille. Eli siis tarkoittaa käytännössä esimerkiksi tilannetta, jossa hakija haluaa tiedustella meiltä esimerkiksi jotain edellytyksen täyttymiseen liittyvää asiaa jo ennakkoon ennen kuin jättää hakemusta. Nykyiset palvelukanavat säilyy, tämä ei sinänsä korvaa mitään. Toivotaan, että jonkun verran sitä meille tulevaa sähköpostikuormaa saadaan siirrettyä tuonne lomakkeelle tai lomakkeen kautta tulevaksi meille. Mutta siis tosiaan nämä nykyiset palvelukanavat säilyy, ja jos vireillä oleva asia haluaa pyytää neuvoa, niin puhelinpalvelu on se ensisijainen väylä siihen.
No tässä vielä 3 vinkkiä helpottamaan työtä tai työn tueksi ehkä. Ensimmäisenä nosto tuolta vastaanottokeskusmaailmasta, eli ollaan julkaisemassa tällaista tietopakettia järjestöille, seuroille, oppilaitoksille ja vapaaehtoisille vastaanottokeskusten toiminnasta. Eli jos tämä kiinnostaa, mitä vastaanottokeskuksissa käytännössä tehdään, niin kannattaa tuo ehdottomasti lukaista läpi. Oma tietopaketti on tulossa myös niin kuin asiakasnäkökulmasta, eli asiakkaille suunnattu. Nämä julkaistaan tuolla migri.fi/esitteet-sivulla ja pitäisi olla tässä ihan piakkoin tämä julkaisupäivä, mutta sieltä löytyy. Tuossa Miran esityksessä taidettiinkin jo mainita video. Muistutan näistä videoista vielä tällainen niin kuin laajemmin. Meillä Migrin YouTube-katselukanavalla löytyy videota jos toistakin erilaisiin tarpeisiin. Kannattaa niitä hyödyntää omassa neuvonnassa ja toki niistä pystyy itsekin opiskelemaan asioita. Kollega pyysi mainostamaan EU-kansalaisen oleskeluoikeuden rekisteröintivideota, joka on siis eri video kuin tämä Miran mainitsema. Mutta tässä videolla asiantuntija kertoo siis työnantajan näkökulmasta EU-kansalaisen tai hänen perheenjäsenensä työnteko-oikeudesta ja velvollisuudesta rekisteröidä oleskelunsa Suomessa. Ja 3. vinkkinä vielä tämä migri.fi/kumppanit, joka tuossa Noora-esityksessä tulikin esille. Mutta tosiaan me tätä sidosryhmäyhteistyötä tässä ja kumppaniyhteistyötä ollaan parantamassa ja entistä enemmän siihen kiinnittämässä huomiota, niin tämä on sellainen meidän kehityskohde ja toi on hyödyllinen. Siellä on koottuna noita linkkejä. Löytyy tietoa, materiaalia ja ohjevideoita. No, mitä seuraavaksi? Kun kello lyö 12, chatti sulkeutuu. Siihen asti kerkee siis kysyä vielä. Ja sitten myöhemmin saat sähköpostiin linkin tähän webinaariin tai webinaarin tallenteeseen ja sitten näihin vastattuihin kysymyksiin. Arvio oli tosiaan, että noin 2 viikkoa siinä menee, koska tarvitaan muun muassa käännökset ruotsiksi ja englanniksi. Ja ylipäätään se tekstitys siinä vähän vie sit aikaa. Seuraava neuvoinfo järjestetään silloin keväällä 2026. Tervetuloa mukaan jo tässä vaiheessa. Siitä sitten uutiskirjeen kautta informoidaan tarkemmin ja laitetaan ilmoittautumislinkit. Se oli kyselytunti oli tulossa marraskuussa ja se palautekysely myös marraskuussa. Sitä vielä muistutan. Myös tästä neuvoinfosta voi antaa meille palautetta ja halutaan palautetta. Käsittääkseni toi QR-koodi tuolla alareunassa tällä sivulla vie sinne palautelomakkeeseen, että sinne vaan sitten palautetta antamaan. Ja olikohan tuossa niin, että sähköpostiin tulee myös tämä sitten palautelinkki, kun laitetaan webinaaritallennetta tulemaan. Mutta tosiaan tässä jo monta kertaa on tätä palautetta nyt pyydetty, mutta tämä on sellainen asia, mitä on syytäkin kertailla, koska se on tärkeää meille, että osataan tässä neuvossa tarttua oikeisiin asioihin ja sellaista tietoa tuomaan teille, mille on oikeasti tarvetta, ettei höpistä ihan vaan lämpimiksemme täällä niitä näitä. Mutta mullapa ei tämän ihmeempää näissä omissa loppupuheenvuoroissa ole. Mä kiitän kaikkia, kun olette ollut kuulolla ja laittaneet niitä kysymyksiä. Ja tosiaan kello 12 saakka niitä kysymyksiä saa vielä laittaa. Me palataan taas neuvon merkeissä asiaan. Kiitos ja moi!